见了。二千零一种。Onko se liinan paikka missä? Onko se liinan paikka? Onko tää paikka? Apua tossa. Missä? Tahan on vaan vedä lepeäksi. Köysiin jätkättiin ja keulat työntää! Ei oo kunnolla kiinni siellä. Kiinni vaan uudestaan. Nyt tänne. No niin, käännetään perään! Käännetään perään! Petti toi vitun koukku saa. Ei sitä enää tarvii. Perä menee! Pyörähän on melkein paikalla.